Me pelataan Link 1. He was in Soldier. Tykkää kun jotkut noista sanoista on kapsulokilla. He was in Soldier! Homo, lesbo, pillu kenties. Little by little the rectors trying out all the life and that'll be that. Minkäs minä sille voi? It's not my problem. Mitä vittui noi on? Minigun yksijalkaiset strutsit. Skorpionin häntä. Ai! Joo, ei me koskaan olla missään asioissa varovaisia. Vittu, me vaan hyökätään kippuun ja ollaan haista paskas vitun skorpioni. Limit break. Voi vittu, olis pitänyt hetki aikaa. Ei. Voisitko tappaa sen? Olisit aika vitun tyytyväinen. Ei, se vittu kuolee nyt. Nonni. Sinne meni. Ei vittu, mä hävit tämän. Ei. Okei, sä nyt sitten päätit kuolla. Älä hyökkää, kun se häntä on yhdellä. Kiva tie. Oh no. Et sinä hyppää minnekään. Sillalta alas. Say thanks for helping me back there at reactor. Sun pomos ois hakannut mut, jos oisit kuollut. Tissinainen. Anna pullo viinaa. Ja nyt siinä on Al ja Lightning. Koska se nyt ei oikein. Noin tuo kännykin. Lopeta vittu. Teillä, no joo. Multis, mulla ei oo pöytäkonetta ja se ei mee läppäriin. Muuten hyvä idea. Joo. Ei, älä mene alaspäin! Sille Ultis on idiootti. Oho, katsokaa. No niin, nyt jäädään kohta issiin jumiin, kun me leikitään tällä. Hauskaa. 4 CD-levy. Presidentti tulee paikalle, niin askeleet pitää kuulua vittu saatana 10 kilometrin päähän. The ancient is getting away. Attack. Eli niin tuolla ylhäällä on noita tynnyreitä, millä niin voi sitten pudottaa noitten tyyppien päälle. Onko se tää? Push the barrel. Vittu oikee, please oikee. Vittu, et oli lähellä! Voi saatana, mä säikän. Vittu, siinä meinas loppuu airi sinne. Loru siihen, niin voi jumalauta. Mene nyt siihen, do it. En tiedä, onks tää oikees. Jaha. Busted. Can't get caught this time. Eli tällä kertaa ei saa jäädä kiinni. The place is scary in a lot of ways. Especially for a girl. No me tultiin Mellunmäkeen. Loistavaa. So you're saying we can't get a dress unless we do something about it. Nyt se vittuilee. Falcon Punch! Poor Cloud, having to stand here and listen to both of us calling him nothing. Right, Cloud? Cloud? Vittu mä ignoraan teet molemmat. Mä haluun vaan ton potionin tuolta näin. En minä mikään Cloudi ole. En minä tykkää pukeutua kuin tyttö. Aha. No niin, nyt tulee ehkä hauskin kohta vähän aikaa. Well ladies, are we all ready? En mä vittu koskaan vittu tää varautunut voi paska. Ei. Mut on sorttu tää seinää vasten ja noin yhdet tuolla glitsaa kaiken lisäksi. Tekeekö toi muuten mitään, jos mä oon vaan tässä paikallaan? Ei nää ees tee mitään. You're in pretty good shape. Now it's more like muscles. Klimitti lähtee nyt hukkaan. Tommoseen pieneen paskaan kuin sä. Mitä se ei ees kuollut tosta? Musta mies jahtaa valkoihoista naista. Come. Oh, I can't wait any luck. Vittu toi, here comes papa. You're too late. Once I push this button. Niin poistaa System 32. No niin, sinne meni mun vittu, Ei täs mitään muun tehdä voi ku attackia vaan painaa. Vittu mä kuolen. No Pro-tip, sen pyramidin voi tuhota hyökkäämällä siihen. Hyvä kun nyt vasta luin sen viestin. Let's burst on in. Let's sneak quietly.
Vittu ei pilluilla, saatana! Se tyyppi oli tossa 5 metrin päässä. Mulla on huono heittokäsi. Okei. En oo yhtä valmis tähän. Vittu, et oli lähellä. Ei oo yhtään vaikea. Ei oo yhtään vaikea. Okei, mä en oo yhtään valmistautunut tähän. Oi! En mä haluu expaa. Liian vaikee peli mulle. Come on, out of his way. Hold it. I got a lot I wanna say to you. Ornitologi sensuroi! Liina ei lakakaan olemasta. Ahaa! Who could done this? He's dead. The leader of Shinra is dead. Then this sword must be Sephiroth! Tää on vihdoinkin vihollinen, mihin mä oikeesti varmaan kuolen. Eikö se niinku milloin sä kuolet oikeesti? No niin, ja sinne kuoli meidän Minni. Tää on ehkä pahin bossi ikinä. Voi jee, olipa hyödyllinen. Oh jes, se kuoli. Ei ota! Mä luulen, että mä voitin. Mä oikeesti luulin jo, että mä voitin. Käytä eliksir. Tossa on eliksir. Aha, taisin olla liian myöhässä. 10 HP:ta. Oi, nice! 100 selvisi sittenkin. Tässä on vittu, mulla on 4 pila perseessä. Ei, vaan limit. Magicki, fire. Se on sama. Se kuoli. Tuleeko sit siellä joku 3. kusipää? Oh yes! Kiitti tästä kuvakulmasta videopeli. Siinä tapauksessa minä otan aina tämän Sephiroth juomapelin, että aina kun joku sanoo Sephiroth, mä otan huikki. Sephiroth, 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 Sephirothi, Sephiroth, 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 Sephiroth is dead. Sephiroth, kysymys. Sephiroth, rifessi. Sephiroth on Jenovan todistaja. Tää sama musa soi, kun Ultis käy tapaamassa sen äitiä. Mä menen äitiä tapaamaan sille. Can't reach it. Mikä vitu jekku siellä on? Anna mulle se! Minä haluun sen! Tää on kyllä vittuilua pelintekijät selvästi. Eiku... Damn it! Anteeksi, mut... Mitä vittua? Mitä silleen niinku... Mikä vittu tuolla meinas tulla? Mä liikuin tässä näin, niin sieltä meinas joku mato hyökätä kimppuun. Joo vittu, ei kiitos! Oi ei, joku mato tulee. No nyt se nappaskin minut. Se on vittu Japar. Ei vittu mitään hajua mitä toi tekee, mutta... Oi! Tämä on kyllä aikamoinen... Mato! Phoenix vitun down, siihen niin. Varjat saa käyttää itse sen vittu. Ette vissi, ei! Milloin sä kuolet, kärme? Beta. Mikä vitun beta? B-taalar. Mamma B-taalar. Oh no. Oi, kun toi tekee hyvää. Ei! Ui vittu, se tulee! Hei! Tää ei oo kovin helppo juttu. Eikö eka mene tähän? Oi, toimi! Yes! Minä voitan!
Mato häviää vittu ultis 1, Mato 0, bitch! Ulkoinen kovalevy, ei ulkoinen vittu, sisäinen ulkolevy, sisäinen ulkolevy. Oh, mitä toi tekee? Näyttää aika pahalta. Mikä tää on? Eiku hetkinen. Ai se vie heltti! Se vie heltti! Mitä vittu? Auttaisiko tää? Ei se ei auttanut, se vaan nopeuttaa sitä! Ota se! Ota se! Oi vittu, se oli lähellä. Kuoleeko se? Kuolet sinä? Kuoletko? Kiitos. Kiitos, että kuolit. Ei ku... Joo, Magic vaikka. Paitsi että... Ei vittu! Vitun paska! Vitun Xbox! Ai! Ei perkeleen! Hetkinen! Mitä mä tein? Mitä tapahtui? Hei, kiva kun mä en tiedä vittu mitään tästä pelistä. No niin. Mä selvitin äsken jotain, mutta mä en tiedä mitä vittu äsken tapahtui. Mä jälkeenpäin on hauska sanoa, ne kuplat voit tuhota taijoilla. Mä mietinkin, että mitä vittua. Et mitä vittua mä tein? This parade is gonna be broadcast live on the Sinra TV around the world. If you look bad, the whole junior army will look bad. Charge! Vittu, tää menee ihan päin vittu! Vittu, mä vihaan olla sotilaana, perkele. Ei vittu, tää menee ihan päin persettä. Ja katsojaluvut vaan tippuu. Mä en oo yhtään nopea kuin nää. Mä oon ihan vitun jäljessä. What the hell was that soldier doing? Oh, the points up. This terribly. Am I fired? What? You are fired! Send that soldier a bomb or something. Ei vittu, sain granaatin. Woo! X! X! Kolmio! Vittu! Tai vaan nauraa, ei vittu, että on paska sotilas. Special! Mä ei sanonut, että paina Xää. Onks kauhean kuuma? Et pääse. Niin, eikä minne pääse, niin. Hei Tifa! Mä olin ihan läpällä silleen, hei Tifa, se oli silleen, hei Cloud, hei, tällä näin. Ah, söpö. What should we do? Take the damn treasure. Leave it where it is. Oi ei. Ei riitä pelkästään se take the treasure, vaan take the damn treasure. Miksi laittaa take the fucking treasure? Welcome to the Gold Saucer. Siis tää on ehkä pelin juutalaisin ruutu tähän mennessä. Paljon mulla on rahaa? Ei mulla edes oo rahaa. Eiks mä pysty jatkaa ees, kun mulla ei oo rahaa? Ne ainakin on varakkaan näköisiä vihollisia. Omae wa mou shindeiru. Nani? Sillalta alas. Yes. Nyt pidetään tää sijaa tässä näin. Oi herre vittu kuun. Ei hemmetti. Ei. En minä vissiin hävinnyt. Ei. Tähän on paskapeli. I want an old man like me should go. Ui, mitä vittua? No, hulvaton yllätys. Ihme, että en kuollut tohon noin. Joo! Aha, ei mitään. Tää on itse asiassa ihan hyvä juttu oikeastaan. Noin. Ja sinne voi! Tää on pelkästään nyt tätä näin, että mä käytän sitä vitun Phoenix Downia. Vittu, tää on kyllä vaikea homma. Yes! Ton bossi voi tappaa tyylin yhdellä Phoenix Downilla, koska se on epäkuollut. Mä haluan oikeesti nähdä, että onks tää niinku vittu totta. Nyt on totuuden hetki. Ja olisit nyt ollut vähän fiksumpi niinku tajuta, että se on kuollut. Tää on hyvä videopeli. Ei siihen! Vittu tyymä huora, ei vittu! Miksi sä halusit edes näin tehdä? Ei vittu mikä paska peli. Vittu tää Xbox-ohjain on perses, tää menee oikeesti roskiin. Ei vittu. Virheistä oppii, ettei kannata Xbox-ohjainta ostaa ikinä.
But because of that dumbass Shira, the launch got messed up. That's why they become so... Sanoks toi... We got quest, get some teeth. Vittu mikä jätkä. Ämmä, keitä teet? Received MP absurd material. No vittu valehtelijat, no aha, jaha. No mitä vittu? Se on sit täällä jossain piilossa. Missä oot? Se on täällä takana. Se on kuitenkin täällä takana. You got all material and I want it back. No! That sniff switch the lever on the left, material sniff hick in there. Ei vittu! My combination for the night will be... The cheerful one. Don't mess with me, old man. Oikeesti, onks toi alaikäinen joka tapauksessa niinku toi Juffi? Ja toi vaikuttaa, että se olisi niinku joku teini-ikäinen. On. Mitä? Mitä mä tää niinku voisin voittaa ylipäätään? Ei! Ei! Mitä vi... Miksi sä käytit... Oi vittu! Niinku... Jos mä voitan tästä, niin sit se on vaan hyvä juttu. Jep, se oli siinä. Joo, vittu, koitapa voittaa tommonen vittu ilman materiaaleja. Niinku tää peli vittuilee mulle. Ei sitä ikinä löydy. No sit se löytyykin. Ei mitään. Päärähälytys. Tää on selvästi niinku ansa, mutta sinä odotat tässä näin. Cloud, mitä vittua? Miksi sä heilut sen miekaakaan tolleen uhkaavaisesti? Ei Final Fantasyssä kukaan voi kuolla, kun on Phoenix Downit, voi vittu. Miksi ei käytä softia Nanikin hiissä? There's no way he can avoid my punch. What? Yeah. Don't get that punch. Directional button. Oi saatana. No! Miten niin ton vessaoven saa auki? Top 10 Final Fantasy 7 faktaa. Ton vessan oven sitä ei saa auki. Yeah. Ja taas tuli turpaa. Tän alkaa pikkuhiljaa jollakin tavalla tottua. Tää on ihan kiva itse asiassa. Ei, tää on ihan vitun perseestä. Mä valehtelin. Sisään ja ulos. Sisään ja ulos.